Äkki rakkomaan tänään toivon toka. Totta kai ikuista. Joo. Tässä kotiin. Okei. Tässä on meikin. Kään yksi F-kia. Usk. Mä menin peisään näin tämän lapsen. Nyt. Noin nyt tämä. Mennään kyllä, miten meillä sopisi paljon. Se vielä peli päättyy. Ikuinen jos okei. 2-0 eikä vähän. Ykkiosta voi. Thank you.
Hammasta näkee ulkopuolesta. Mä koin opin uuden biisin sinne. Ja mä biisin mun tulee oikein jenki. En tykkää. Mutta tykkää näkin opin. Eikä. Tässä mehdossa tulee vai niin. Ei kohtaisikö vai jääkä näin. Neljäs paketti. Viides. Kuu.
Russ. Se on se, joka tulee. Se on se, joka kuvaa. Ei muuta.